Ja, se oliks se leftas? Ei vittu, vaan Vittu. Äijä antaa thumbs up. Metsä on piilossa. Kyllä. Yhjäkää vaan hyppää, on käynyt sitä, että I flash for you from heart. Ei saatana! One more kitchen. Se oli ihan vitun sokee äijä. No. Teoksella. Voi feittää noin depui. Valle! GG. Mitä sä taakot? Älä oo taakot. Mä taakon, mä taakon. Siis et sä tarvi mitään muut kuin autohaulikon täs. Kato, mitä se AK vittuun? Otat autohaulikon kuskeen midistä. Okei. Mä kattis. Se on täällä. Mä haluisin puukottaa se. Hänkin koita, mut missä se on? Miks et sä vois saada sitä Colt Nova 1:stä? Liikuit just taas äsken ku pitkä. Ai vittu, mä just mietin, että toivotaan, että sille ei oo autohallikkoa. Mhm. Hei, samalla mitalla, samalla mitalla. Totta. Mitä nää äijät luuli, kun ne alko puhittele tuolla autohaulikolla? Ne ei tiedä, mitä ne aloitti. Jep, me oltiin pelaamassa kliinikkiä. No niin, sota on heti dinkattu. Toinen CT. No niin, no, onko kivaa, kun pelataan autohaulit? Niin, onko kivaa vittu? Näin, en mä tiedä, mut mulla on kanssa ihan vitusti tää koko paska. Mitäs sä täällä teet? Mä haluan kokeilla yhtä kikkaa. Syömään tai jollekin. Apsi. LOL! LOL! Tuo haitilee. Koska se on täällä jo. Mä tuun päälle. What the fuck? Ei vittu. Tappakaa se. Olin päällä. Melkein. Yes. Ohohoho! Vikun hyvä. Paljon tossa oli aikaa jäljellä, mitä helvettiä. Ehkä sekunti. Voi vittu, mä säikähdin tätä ruumista. Mitä? Toi ei oo kovin hyvä pelaa toi vihreä. Mä huomasin yks kerta, kun mä seurasin sitä. One side. Bench.
Ja se ei kuollu, se on osuttu. Se on tossa kahdessa paikkaa. Eihän. Naatti perään. Nice! Huffu! Nice! Oi, takaa, takaa, takaa! Eiku mistä se tulee? Stairs. Ei. Siis ei oo todellista. Sillä ei oo aikaa. Jeps. Nois. Otos TT. Aikaa vaan. Mitä? Käy se noinkin. No ihme, et se ei puskenut tai mitään. Käveliks sä second midi? Eiks se? Second midi juokse. Sieltähän se tuli suoraan mun syliin. Mulla näkyy just mun kädet ja pistooli tossa väliaikavijuudessa. Siis se ite kuolee vittu midiin ja sitten se vaan vittu huutaa täällä. Niinku mitä helvettiä. Onko se mun syy, että se ei osaa vittu pelaa? Ei go, ei go, ei vitsi sinä! I think B is clear. My friends, please. Se on vittu huutanut mulle koko pelin, se on haukkunut mua idiotiksi. Vittu 800 tunnia putkee. Ja sit se haluu vittu turpa kiinni. Jos se ois ollu näin... Blö, drop AVP! Siis muuten oisin ihan varmasti dropannut sille, jos se ois ollu asiallisesti. Mut en kyllä vitussa droppaa tolle vittu lavikkaa. Haistako on paska, mä kuolen tänkaan. Ei vittu. Toi oli paha. Olin roustaamassa sen ulos sieltä. Toi äijä on ihan vitun sus. Ja sit se heittää tommosta. Juu, siis se on nyt 2 kertaa mut savun läpi. Se, en tiedä, se ampui mut seinän läpi apseista. Kun just tämä teis vituttaa, kun kattoo tätä, tää ihan koira pelaa, ei täällä mitään movementtia tää vittu törmää, kun pää tuu kannalta. Ja siinäkin kattelee suoraan sinne. Juu. Ja tässäkin kattelee suoraan tonne. Ja kato mihin se kattoo. Mä olin tässä koko ajan ihan vitun viimeinen. Kato, sä oot kyykys tossa, liikut jeep vasemmalle, sen crosshair liikkuu sun mukana. Craziest flashbang ikinä. Joo. Äijällekin paskoa housuus ja näkee, että mä tapaan sen tiimiläisen. Sen on pakko ottaa tommonen millikulma valhäkillä scoutin kanssa. Yeah. Ja triggerbotilla. Tää oikeesti belottaa. Kato, no on burger! Jaa, joo! Ei tää ei oo koona! Ei tää ei oo koona!
Tolleen crosshairilla seuraa sinusta. Ihan vitun kiva pelaa tota vastaan. Kato! Tää on maaginen spot. Ei tää toimima. Et sä oot tosissas. Mä tein siihen yks. Se heiluttelee sen varpaita. What the hell?